Vaelluksella eri puolilla Suomea mä oon oppinut, kuinka ainutlaatuisia nuo reissut yhdessä ystävien kanssa onkaan. Helposti täällä kirskuvia ratikkakiskoja ja pysähteleviä ruokarobottien keskellä alkaa haaveilemaan pohjoisen polkujen hiljaisuudesta ja rauhasta. Mä täysin pari vuotta sitten, että jos mä aion käydä vaan kerran kesässä vaelluksella, niin näitä reissuja on hyvin todennäköisesti enää alle 50 jäljellä. Opettajan töiden ja urheiluuran yhdistämisen myötä mun on kuitenkin tällä hetkellä lähes mahdotonta löytää aikaa lähteä montaa kertaa vuodessa Lappiin. Onneksi mä ymmärsin, että nämä pohjoisen vaellusreissut ei edes ollut se syy, mikä mut saa alun perin ihastumaan luontoon. Mun innostus vaellusta kohtaa saanut alkuunsa silloin lapsuudessa, kun äiti ja iska on vienyt pienestä pitää meitä sieneen ja marjaa ja muuten luontoretkille. Niin kyllä siellä on niinku rakentunut se perusta sille, että minkä takia nykyään osaa liikkua luonnossa, mutta myös niinku tosi paljon nauttii siitä. Sitten parhaat muistoja on myös, kun ollaan käyty hiihtämässä silleen, että me ollaan oltu ihan pienen vaan ahkiossa kyydissä ja äiti ja iska on vetänyt meitä tuolla ympäri Päijänteen jäitä. Onko siis helsinkiläisenä pakko matkustaa 1000 kilometrin päähän tunteakseen luonnon rauhaa? Vai voisiko vaelluksen tuoma vapaus löytyä myös hieman lähempää kotiin? Mä kävin 2 vuoden aikana yli 15 viikonloppureissulla eri kansallispuistossa, joihin matka oli autolla pisimmillään noin 4 tuntia ja lyhimmillään vain 20 minuuttia. Mua mietitti kuitenkin se, että voiko näillä lyhyemmin reissuilla saavuttaa niitä samoja kokemuksia, joita pohjoisen reissuja muistellessaan eniten kaipaa. Ne upeat maisemat, irtiotto arjesta ja yhteiset muistot ystävien kanssa. Elämässä ei kuitenkaan muuta kuin tää hetki. Joten mä päätin, että jos mä haluan vaeltaa enemmän, niin tähän on tartuttava. Mä oon tässä viimeisen parin vuoden aikana päässyt käymään ihan tosi monen mun läheisen ihmisen kanssa luonnossa tässä lähiseudulla. Nämä lyhyet reissut jotenkin ne aina tiivistää ja lähentää, kun kaverien kanssa pääsee nautiskelemaan, vähän ehkä haastaa itseään. Latua! Latua! Se, että jos sä asut Etelä-Suomessa, niin turhaan sä nyt ajat 10-12 tuntia jonnekin pohjoiseen. Kuitenkin, ja sit sä mehustelet, että no niin, nyt päästään, tiedätkö, pohjoiseen. On nyt ensimmäisiä kertoja käynyt hiihtovaeltaan, niin mä en näe siinä niinku mitään pahaa. Että aloittaa vähän, tiedätkö, rennommin ja helpommin, et ei lähde heti sinne syvämpään. Ja vähän itsekin oppii siihen, että miten nukkuu, miten illalla toimii, miten saa pidettyä omat vaatteet lämpimänä. Ihan sama mitä sä aloitat, niin aloitat aina matalammalla kynnyksellä. Joka kerta, kun sinne lähtee. Se on joka ikinen kerta, kun sinne vaan jaksaa sen reissun tehdä. On se sitten lähiluontoon tai vaikka johonkin Nuuksioon, notskikahveille. Niin se fiilis, mikä siitä jää, on niin kuin rentouttavaa. Ikinä ei ole katunut sit, kun on lähtenyt. Et joka ikinen reissu, mitä ollaan tehty, niin on ollut kyllä sen väärti. Etenkin lähiaikoina en ole päässyt kyllä luontoon niin paljon, koska meille syntyi tänä vuonna lapsi ja olen hoitanut lasta niin kuin pitkät päivät ja esimerkiksi niin kuin nyt joulukuussa niin en ole kyllä pahemmin käynyt ulkona kävelyllä ehkä kerran. Vaikka esimerkiksi keväällä mä kävin silleen joko aamu. Mä koen, että isoimpia haasteita siitä, että lähtee niin kuin Lappiin ja pohjoiseen reissaamaan, niin on nimenomaan se niin kuin aika. Että perusarki vie tosi helposti mukanaan, työjutut vie mukanaan. Sitten kun itsellä olisi vapaa-aikaa, niin sitten ehkä kaverit ei pääse ja se nostaa sit sitä kynnystä lähteä yksin sinne pohjoiseen. Että siinä pitäisi vaan jotenkin löytää ehkä itselleen semmoinen tapa, miten sit vaan niin kuin ottaa ja menee. En mä tietenkään suosittelisi, että joku lähtisi suoraan ehkä välttämättä viikon mittaisille vaelluksille. Kyllä mä suosittelisin lähteä tutustumaan siihen lähiluontoon aluksi. Ja jos tekee vaikka etätöitä kotona, niin ottaa siihen normiarkeen semmoisen, että käy ennen työpäivää aamulla 0,5 tunnin kävelyllä. Loppupeleissä ainut mitä sä tarvitset on ehkä jotain varusteet, mitä sulle ei ole. Nykyään sä voit vuokraa niitä netistä ja missään maksaa 6 euroa. Sitten kun sä rikot sen, niin sit se menee vielä sen firman vakuutukseen. Sitten mitä taitoa sä tarvitset, niin sä et tarvitse tyhmän rohkeutta. Sä tarvitset vaan niinku hyvää mieltä ja kengät jalkaan lähteä. Hiihtotaitoni ei ole maailmanluokkaa, en ole lähdössä Tour de Skille, mutta noin sanottu vaellushiihto, niin siihen ei tarvitsekaan niin paljon taitoa. Mä koen, että sen osalta taitoni on riittävä. Että jos ei lähde mihinkään erämaahan, niin ei siinä oikeasti tarvitse mitään. Todennäköisesti jos sä lähdet
ensimmäistä kertaa kokeilee jonnekin Torronsuon kansallispuistoon, niin sulla on puhelimen kantama kaikkea, niin sä voit soittaa sieltä äidille ja itkeä, että nyt mä oon eksynyt, niin äiti varmaan kertoo, että kävele sit 300 metriä sivuun, niin siinä on autotie ja liftaat siitä kotiin, niin kyllä sä pääset kotiin. Mä oon vaeltajana ehkä vähän kärsimätön, että mä haluan edetä hirveätä vauhtia aina siellä poluilla ja isona ukkona niin energiankulutuskin on aika moista, että sitten nälkäkiukku voi siellä iskeä herkästi ja se näkyy välillä vähän semmosena ärtymyksenäkin, mutta se on semmoista niinku hyvän tahtosta, että en mä yleensä mitään pahaa sillä tarkoita. Tää on niinku rehtiä. Näistä ette mua paljon näe. Ja kyllä sitten, jos miettii niinku taitojen kannalta, on vielä paljon, mitä voi vaeltamisessa oppia, että en lähtisi itsekseni vielä vaikka erämaahan. Kaikista vaikein osuus aina niillä vaelluksilla on yleensä ensimmäinen ilta. Jotenkin siinä niinku sellaiset odotukset ja sitten myös vielä se arjen meininki ja kaikki pyörii päässä sillä, että siitä tulee vähän semmoinen niinku jopa haikea olo tai surullinen olo. Usein se eka ilta on niinku raskain, silloin jopa toivoisi ehkä, että olisipa kotona niiden rakkaiden kanssa. Mutta sitten kun tietää, että ne on siellä kotona ja niille voi laittaa vaikka viestiä mahdollisesti, jos on nettiä, niin pelkästään siitä saa semmoisen rohkaisan fiiliksen, että kyllä tää tästä. Ja sitten yleensä siitä seuraavasta aamusta se aina lähtee rakentumaan. Se, että lähtee vaeltaa, niin kyllä se tärkeä syy on toi porukka. Että se on meillä sitä niin kuin kaikkien yhteistä aikaa. Et se on hienoa, että vielä aikuisen iälläkin me pyritään löytämään kalenterista ne kaikille sopivat. Sanotaan vaikka se viikko edes. Niin se on iso juttu. Ei se ole niin kuin mikään automaatio silleen aikuisen ihmisen elämässä. Se saa mut lähteä vaeltaa, että sä kaverit kinuu, että lähde vaeltaa. Sitten sä kieltäydyt sieltä ja sit sä sanot, että no talvella mä voin lähteä, että silloin mulla on aikaa. Ja sit tulee talvi. Sitten sanotaan, että kukaan muu ei ole lähes mukaan. Niin sit voi sanoa, että no okei, mä voin lähteä sitten. Mulla on vapaa viikonloppu, mitäköhän mä tekisin? Minä lähden vaeltamaan. Ei mulla ole yhtään sellainen, että enemmän mä näen sen niinku sosiaalisen tapahtumana. Ystävät on se syy, minkä takia mä oon lähtenyt vaeltaa. Ehkä kaikista eniten mieleen on jäänyt sellaista kohtaamista, että sä alkureissusta jo törmäät johonkin tyyppeihin ja sit sä törmäät niihin useasti niinku uudelleen, niin sit siinä alkaa muodostua sellainen tietynlainen tuttavallisempi suhde. Et eka kerta kun sä tapaat, niin sä moikkaat kohteliasti ja silloin ollaan vielä enemmän vieraskoreita, mutta kun sä tapaat ne on 4. kerran ja te olette kuitenkin niinku kokenut päivän aikana vaikka niinku saman rankan kokemuksen vaikka fyysisesti, niin kyllä se jotenkin luo siihen paljon niin sellaisen läheisemmän suhteen sit siinä myöhemmillä kerroilla, kun tapaa taas uudestaan. Ja sit se on hauska, kun sä tapaat jotain ihmisiä, eikä ne tietenkään nyt ole sulle mitään niin merkittäviä ihmisiä niin kuin jotkut muut läheiset, mutta sit sen reissun jälkeen luultavasti et enää koskaan tapaa niitä, niin ne on vaan sellaisia niin kuin sen reissun aikana olleita kohtaamisia, mutta silti ne on jotenkin ehkä niin kuin tuonut semmoista sosiaalista yhteenkuuluvuuden fiilistä. Mä mennään tästä yli. Sitten kuitenkin vaikka se on sellainen asia, että tehdään yhdessä ja mennään yhdessä ja ollaan yhdessä, niin jotenkin mä oon kuitenkin vaeltajan sit taas sellainen, että mä en tykkää kuitenkaan sit loppupeleissä tukeutua niin paljon toisiinsa. Vaeltaa niin kuin mä haluan periaatteessa, vaikka ollaan yhdessä, niin mä haluan se fiiliksi, että niin kuin mä kannan mun omat tavarat, mä teen mun omat asiat. Et en silleen, tiedätkö, että minä nukun kaverin teltassa, kaveri voi pystyttää teltaan, kaveri voi tampata tämän paikan, missä mä nukun. Jotenkin, kuitenkin mä haluan sitä, niin kuin, myös sen fiiliksen siitä, että niin kuin minä itse teen. Tämä on niin kuin minun oma suoritukseni. Haudu, hyvä ruoka, haudu. No ehkä tässä on jotain myös sellaista, että itsellekin haluaa, että kyllä minä tähän pystyn. En ole täysin kaupunkilaistunut nuori, että pystyy myös viettämään yhden yön metsässä. Siis se vaellus on niin erilaista mistään muusta asiasta, mitä tekee normiarjessa. Teit sä sit jotain niin kuin kaupungissa tai lähit lomareissulle ulkomaille, niin loppujen lopuksi se on aika samanlaista kuitenkin. Vaellus on oikeasti aivan erilaista kaikesta muusta, koska sä käytännössä opettelet tekee kaikki normiarjen asiat täysin eri tavalla ja myös siten, miten ne on alun perin tehtykin niin kuin luonnossa. Ja kyllähän se ruoka saattaa usein maistua siellä paremmaltakin kuin mitä se maistuu kotona.
Tosin on siinäkin rajansa, että ei se kyllä aina maistu. Että kyllä se joskus alkaa maistua vähän pahvilta, kun sä vedät sen samaa pussipastaa 7 päivää putkea. Jos mietitään tällaista niin kuin suomalaista kansanperinnettä, niin kyllä siihenkin kuuluu se, että me ollaan metsän kansaa, me ollaan pohjoinen kansa, joka asuu täällä kylmässä Pohjolassa, niin kyllä siihen jotenkin kuuluu sellaiseen kansallisperinteeseen myös se, että pitää käydä kylmässä metsässä nukkumassa ja liikkumassa ja suksia. Et kuitenkin se suksin liikkuminen ja metsässä oleminen, sehän periaatteessa on hyvin tähän meidän niin kuin olemassaoloonkin liittyen. Et kuitenkin siellä on sotiemme veteraanit talvisodassa, niin ovat liikkuneet suksin metsässä, ovat nukkuneet metsässä. Jotenkin siinä on myös sellainen kansallisaatos. Ehkä tässä meidän ajassa, kun me ollaan niin kuin kuitenkin pitkälle jo vierannuttu siitä luonnosta ja ollaan koko ajan kytkeytyneitä nettiin ja somea ja joka paikkaan, niin se tekee tosi hyvää edes pikkasen palata sinne, mistä ihminen sitten kuitenkin, niin kuin, tai mihin me kuulutaan, sanotaan näin. Ja sitä kautta ehkä sitten heräisi niin kuin se ajatus siitä, että se on säilyttämisen arvoinen ja sitä pitää vaalia. Et sen eteen myöskin siinä omassa arjessa on mun mielestä tärkeää koittaa tehdä hyviä ja kestäviä valintoja niin, että se säilyy sitten yhtä kauniina tulevillekin sukupolville. Mä oon huomannut sen, että kun on ilman puhelinta, niin keho alkaa pikkuhiljaa rauhoittumaan, eikä ole niin semmoisessa hälytystilassa koko ajan. Aina kun tulee viesti ja puhelin värähtää taskussa, niin ei ole sitä nostamassa, kun ei semmoisia viestejä tule. Et lähinnä sä keskityt siihen ympärillä olevaan luontoon. Jos olet ystävien kanssa vaeltamassa, niin ystäviin ja annat aikaa heille ja itsellesi ja oot niiden omien ajatusten kanssa vähän ikään kuin pakottaa ajattelemaan, käymään läpi omaa elämää ja tuntemuksia ja missä sitä tällä hetkellä oikein menee. Ja mä luulen, että siinä tulee semmoinen tietynlainen mahdottuminen ilman puhelinta, ilman niitä ärsykkeitä. Ja sitten sitä korkeintaan käyttää sitä puhelinta siihen, että ottaa muutaman kuvan tai videon sieltä kauniista luonnosta, niin ehkä se, että keskittyy sit siihen niin kuin olennaiseen eikä semmoiseen, mitä tapahtuu toisella puolella Suomea. Wow! Helposti tässä nyt tulisi sellainen kuva, että sinne vaan lähdetään sen takia, että se on ainut tapa, miten pystyy olla irti puhelimesta. Kun ei se todellakaan ole sen takia. Se on vain yksi hyvä puoli, mikä tulee siinä mukana. Ja se on myös ehkä semmoinen paikka, missä malttaa olla ilman puhelinta. Se helposti niin kuin normiarjessa tapahtuu, että sä avaat sen puhelimen, kun alkaa tuntua vähän inhottavalta ja menet selailemaan sosiaalista mediaa ja hakemaan sieltä sitä mielihyvän tunnetta, kun muuten tuntuu vähän inhottavalta ja ahdistavalta. Mutta siellä kun vaeltamassa on, niin sä et pääse pakoon niitä tunteita. Sä vähän niin kuin pakotat itses käymään ne jutut läpi. Niin välillä käydään tosi pohjalla ja sit kun on käyty siellä, niin sit on paljon helpompi palata siihen positiivisempaan fiilikseen ja tulee myös niitä voiton tunteita, että pääset sinne yöpymispaikalle tai pääset sen reissun loppuun ehjänä tai ainakin melkein ehjänä ja elossa, niin kyllä se niin kuin on hyvin erilaista kuin sitten perusarjessa helposti turtuu ne tunteet ja jää jotenkin vaan siihen paikalleen. Vaelluksella on kyllä kokenut varmaan aika lailla tunteiden kirjoa niin kuin laidasta laitaa, että muistan sellaisia yksittäisiä fiiliksiä, kun on mennyt tulehan tippa silmään siitä, että on jotenkin rankka fiilis ja on yhtäkkiä niin kaukana vaikka oman rakkaan luota tai muuta. Ja sitten taas yksittäiset huippufiilikset, kun on vaikka joku tavoite, haluttaisiin kiivetä jonkun tunturin päälle tai muuta, niin kun siinä onnistuu, niin se on tietysti tosi hyvä fiilis. Ja joskus jopa vähän hölmistynyt fiilis, jos siellä on henkisesti latautunut tosi kovaa. Ja sitten se ei ollutkaan niin vaikeaa kuin ajatteli.
Mitä muut tunteet vaelluksella tulee, niin kyllä siinä on yleensä kuitenkin siinä tulee tosi sellainen raukea, rauhallinen fiilis, että se ei ole mitenkään urheilusuoritus, että tässä ei mennä kovaa, lujaa ja täysiä, vaan mennään rauhakseltaan metsässä, jossa ei periaatteessa tapahdu mitään. Väliin saattaa ärsyttääkin. Esimerkiksi silloin, jos jalka uppoo sinne lumeen lantioon asti, niin aluksi saattaa olla hauskaa, sit saattaa hetken ärsyttää ja sit saattaa taas olla hauskaa, kun se niin kun tuleekin se jalka tai seetuu ja sit siinä vähän ähkitään, että miten se jalka nousisikaan sen lumesta, kun siinä ei ollutkaan niin sanottu hankikantoa, vaan niin sanottu hankiupotus. Yksi hienoimmista fiiliksistä jopa pitkällä vaelluksella on tylsyys. Se kun sä kävelet siinä, sä näet sen kaverin takamuksen siinä ja toinen kaveri varjostaa sua siinä takana aika lähellä ja sit se tie vaan jatkuu ja sä tiedät, että sulla olisi vielä vaikka nyt pari tuntia tässä käveltävänä ennen taukoa. Niin kyllähän siihen liittyy tosi usein tylsyys. Mutta tylsyys on kyllä usein tosi hedelmällistä sit taas niin kuin omalle päälle. Ja se on niin kuin sellainen tunne, että sitä ei ehkä niin kuin normiarjessa niin paljon kohtaa. Parhaimpia tunteita, mitä vaelluksen aikana niin kuin tulee, on se, kun pääsee sinne yöpymispaikalle, pistät teltan pystyyn ja käperyt sinne makuupussiin tai peiton alle ja pohdit sitä, että mitä sun päivän aikana tullut tehtyä ja nukahat siihen mukavaa petiin ja aamulla sitten pistät aamukahvit porisemaan ja näin, että se on semmoinen niin kuin hyvin erilainen elämä. Se tuo semmoisia tosi aitoja tuntemuksia siitä, että millaista elämä kuuluisi olla. Ehkä joku haltioitumisen tunne on varmaan lähimpänä sitä tunnekokemusta, minkä voisit saada niissä kaikista hienoimmissa paikoissa, kun sä itse olet sinne nähnyt vaivan ja kävellyt rinkkaselässä ja sitten aukeaa joku ihan mahtava vaikka vesiputous tai kanjoni. Hyvien kavereiden kanssa siihen kuuluu myös se, että voi näyttää välillä ne omat huonommat fiilikset niille, eikä niitä tarvitse hävetä mitenkään. Niin sitten sellaisia yksittäisiä hetkiä on, kun tunteet saattaa purkautua, mutta isossa kuvassa niin ei ne paljon merkitse, että ne on vaan niin kuin elämää. Se paras tunne sitten kuitenkin vaellukseen on se niin sanottuksi maaliin tulemiseen eli parkkipaikalle pääsemisen helpotus ja sellainen saavuttamisen tunne, että tää on nyt ohi. Se asia, mistä mä pidän kaikista vähiten, on sit se, että sulla tulee se hetken sellainen, kun sä tulet siellä parkkipaikalle, hetken sellainen niin kuin hyvä fiilis, että nyt tää on ohi. Sitten sä muistat, että sä menet autoon, ajat himaan, niin sitten sen jälkeen sulla tulee taas ihan hirveä homma. Todennäköisesti jos sä oot ollut torrossa, sun kaikki kamat on ihan litimällä, sit sun pitää kuivaa kaikki kamat. Kaikki tollanen, niin se on taas sellainen, mistä tulee niinku sellainen, niinku, että ei kiinnostaisi yhtään. Jos miettii tunteena, että mikä tunne siinä on, niin se on niinku sellainen ylitsepääsemättömyyden tunne. Tosi sellainen niinku, periaatteessa, että sulla on vähän niinku väsymys siitä vaelluksesta ja sit se väsymys niinku jatkuu, siirtyy siihen, että tää ei ole ohi. Päiväretket on melkein niin kuin helpompi tapa lähteä nauttimaan luonnosta kuin ne viikonloppuretket, koska kun sä oot maanantaista perjantaihin jo suoritetessa perusarkea ja sit sulla on tietynlainen suoritus myös siinä, että sä oot perjantaista sunnuntaihin siellä menossa, niin sit se viikko on niin kokonaisuudessa aika täysi. Niin ehkä mä koen, että joskus jopa se, että sä lähdet perjantai-iltana vaikka jonnekin Nuuksioon tai Sipoonkorpeen, siellä vedät pienen kävely, kokkaat, niin se on jopa tietyllä tavalla rennompaa. Et ei se ole pelkästään se, että kuinka kauan sä oot siellä, vaan se on tosi paljon siitä, että millaisen mielentilan sä pääset lähteä sinne. Ja toki usein se itse luontokin voi parantaa sitä mielentilaa, mutta kyllä silti vaikuttaa, että millainen se ympäröivä viikko ja aika siinä on ollut. No ystävien kanssa kun menee, niin se tunteiden jakaminen on niinku yksi pääjuttuja. Että silloin kun ärsyttää, niin sit sanoo, että nyt kyllä ärsyttää ja on hirveä nälkä ja on paha olla ja sattuu joka paikkaan, mutta sitten samaan aikaan kun kiivetään sinne haltihuipulle ja heitetään klikit siellä huipulla ja nautiskellaan siitä näkymästä mitä siellä on ja pystyy niinku fiilistelemään sitä siinä eikä ole vaan itekseen, niin kyllä se niinku itselle se on ainakin tosi tärkeää. Ehkä mua vähän pelottaa luonnossa liikkuvat eläimet, vaikka jotkut karhut ja sellaiset, mutta sitten kun sen vaelluksen tekee oikeasti niin kuin 3 hyvän kaverin kanssa, niin ei siellä kyllä usein
tai oikeastaan koskaan ole pahemmin mikään pelottanut, koska sit kun sä oot siellä 3 hyvän ystävän kanssa, kenen sä niin luotat kovasti, niin kyllä sä niin tiedät, että siellä on 3 tyyppiä, ketkä varmistaa, jos sä et jaksa enää tai sä et pysty enää, niin kyllä siinä on aika sellainen niin turvallinen olo jopa. Ehkä turvallisempi kuin mitä on vaikka silloin, kun kävelee yksin keskustassa tai muualla. Vaelluksilla tähän asti mä en ole ollut mun mielestä sellaisissa tilanteissa, että mä olisin kokenut millään tavalla pelkoa. Mä en ole nähnyt mitään tilannetta, missä mun olisi pitänyt kokea pelkoa. Tietenkin on kiva aina ajatella, vähän jännitellä itseään siitä, että mitäköhän karhuja ja muita suurpetoja tulee vai tuleeko yöllä ilves ja näykkää nenästä. Tietenkin sellaista niin jännittää, mutta eihän sitä voi mun mielestä ei se niin pelkoa. Et en mä ole pelkoa, tietenkin kiva aina jännittää. Tiedätkö? Vähän samanlaista jännittämistä kuin jos menee lintsille ekaa kertaa johonkin hurjan näköiseen laitteeseen, niin silloin niin mun mielestä jännittää vielä enemmän. Sitten se on kiva fiilis ennen kuin vähän niin jännittelee jotain, että mitä jos, voisiko olla. Sellainen vähän sellainen, että niin tietää, että kuitenkin tuntee vielä, että ei ole täysin tunnekylmä. Vaikka saattaakin olla kylmä, niin ei ole täysin tunnekylmä. Ehkä nyt kun on oma lapsi, niin sen puolesta voi tietyllä tavalla pelätä aina, koska eihän hänelle tahdo mitään muuta kuin hyvää ja tietää, että joskus elämässä tulee muutakin kuin hyvää. Mikä saattaa pelottaa jonkin verran, niin on se, että ei ole elänyt sitä omaa elämää silleen kuin olisi halunnut. Ehkä koko ajan elää semmosessa, että sitten kun tai jos kun, eikä niinkään silleen, että ottaa nyt itse siitä elämästä kiinni ja tekee niitä juttuja nyt kun voi. Et se on se, mitä mä haluan tehdä. Mä haluan käydä vaellusreissuilla ja mä haluan nautiskella sitä kautta elämästä. Ehkä joku voisi kutsua hulluksi, mutta mä mieluummin lähden sinne tunturiin Hyttysmereen vaeltamaan kuin Espanjaan rantalomalle all inclusive hotelliin. Niinku, kyllä mä niinku koen, että mä siitä saan niinku kiksejä paljon enemmän ja se on se niinku sellaista elämää, mitä mä haluan elää ja mistä mä haluan nautiskella. Mä pelkään elämässä sitä, että se jää elämättä. Tai siis se on vaikea selittää, mutta me aika paljon ihmiset ohjaudutaan semmoisen niin kuin valmiin mallin ja muotin kautta. Sitten joku, en nyt muista kuka, onko ehkä runoilija tai joku filosofi, niin kuin on sanonut siis sitä, että itse asiassa eniten pitää pelätä sitä pelkoa itsessään. Että se on vähän paradoksi, että tavallaan jos sä pelkäät elämää, sun pitää pelätä sitä, että sä pelkäät elämää. Taisi olla Tommy Taberman, joka kirjoitti joskus, että sitä pelko pelkää syliin ottamista. Niin pelko pitää käsitellä silleen, että huomaat, että aijaa, vähän pelottaa, no ei se mitään ja mennään eteenpäin. Ja otat sen syliin ja hellittelet sitä ja oot silti rohkea ja teet asioita vaikka pelottaa, niin se on niin kuin tosi tärkeä juttu. Se on harmi, että toistaiseksi pohjoiseen reissut on ollut aika vähäisiä, niin sitten se ehkä tuntuu myös siltä, että pelottaa se, että ei saa tarpeeksi niitä reissuja aikaan, mutta sitten taas samaan aikaan tietää, että kyllä niitä tulevaisuudessa tulee, niin se myös ehkä vähän silleen antaa vastausta sitten niihin omiin pelkoihin myös jollain tapaa. Kun mietin vaellusta ja Lappiin, niin kyllä mä menen jostain syystä siihen yhteen tiettyyn hetkeen toissa kesänä, kun me oltiin siellä Käsivarren vaelluksella ja me oltiin tultu sen Kukkulan yli ja sitten siellä avautui se tosi pitkä tie ja siellä jossain edessä varmaan 10 kilsan päässä näkyy se mahdollinen mökki, mikä olikin kivi. Mä muistan sen hetken, että se tuntui jollain tapaa sielunmaisemalta. Jotenkin tuntui, että siinä paikassa oli tosi hyvä olla. Enkä mä edes tiedä, mistä se johtui. Ei sitä välttämättä pysty pukemaan sanoiksi, mutta se hetki on ehkä yksi parhaista hetkistä. Kauneinta luonnossa, niin tietenkin kun näkee niin kuin värien harmoniaa, mitä sitten taas luonnossa näkee, että siellä on
Siellä on se sellainen hallitseva vihreä yleensä monessa paikkaa. Sitten sieltä tulee niitä valonpilkahduksia, mitä on erilaiset esimerkiksi kukat, saattaa olla lintuja, saattaa olla eläimiä. Jotenkin sekin on taas se mun mielestä, mikä on kaunista siellä. Ja sitten se, että sä oot niinku jossain sellaisessa miljöössä, missä kuuluu niinku luonnon ääni. Et jos sieltä kuuluu jotain lintuja, niin mun mielestä se on niinku sellainen, mikä mun nousee. Mun omat lempipaikat on sellaisia niin kuin laajoja paikkoja, missä näkee tosi kauas. Niin jotenkin ehkä siellä voi hetkeksi jopa unohtaa itsensä, mikä kuulostaa vähän negatiiviselta, mutta tavallaan ihan kivalta. Tuntuu tavallaan siltä, että sulautuu siihen ympäristöön yhteisen kanssa. Ja ehkä se myös on sellaista niin kuin äärimmäistä läsnäolevuuden tunnetta. Luonnossa kauneinta ehkä on se, että tajuu sen, kuinka pieni pala itse on tätä koko isoa kokonaisuutta täällä maapallolla. Ja metsästä mä tykkään siinä, että siellä pääsee niin kuin keskelle ei mitään, mutta vielä enemmän mä tykkään ehkä siitä, että on siellä tuntureilla ja sä näet parhaimmillaan monia kilometrejä eteenpäin ja tiedät, että jos sä yrität tonne seuraavaan pisteeseen kävellä, niin siinä menee ainakin se 5 tuntia, että sä pääset sinne. Ja se on semmoinen, mikä niinku luo sitä kauneuden tuntua siellä tunturissa ja luonnossa liikkuessa. Ja sitten tietysti kaikki kasvit, just puut, eläimet, ihan kaikki mitä siellä matkan varrella tulee, niin pääsee ihailemaan sitä. Et me ei olla niinku kenenkään yläpuolella täällä maapallolla, vaan ollaan ihan osa tätä kokonaisuutta. Haaste silleen elämässä tai siinä kun asuu esimerkiksi Helsingissä, niin Lappi on 1000 kilsaa matkaa ja Lappi on ehkä ainakin mulle se paikka, mihin mä kaikista mieluisin lähden, koska siellä on just ne tunturiylängöt ja aakeat, laakeat maisemat, niin kyllähän se vaatii, jos sulla menee 2 päivää pelkästään matkustamiseen, niin sit sä haluat varmaan jonkun aikaa ollakin siellä, niin kyllä se vaatii silleen 5-7 päivää aikaa ja nyt etenkin ollaan vietetty vauvavuotta kotona, niin sellaisia päiviä ei ole löytynyt nyt tänä vuonna, koska se on myös niin rankkaa omalla tavallaan se lapsenhoito, että siinä haluaa olla sen toisen tukena kotona ja myös lapsen kanssa läsnä, koska se kehittyy ihan äärimmäistä vauhtia. Mutta kyllä kuitenkin ajattelee silleen, että ei se ole maailmanloppu, jos ei nyt tänä vuonna pääse vaeltaa. Koska tietää, että tulevaisuudessa niitä luultavasti voitaisiin lähteä, niin tietää, että kyllä se vielä tulevaisuudessa on tulossa. Ja nyt tässä hetkessä on jotain muuta arvokasta. Niin ei sekään nyt silleen ahdista niin paljon, että ei pääsisi joka vuosi sinne. Mutta joo, kyllähän se vaatii aina paljon aikaa ja myös omalla tavallaan paljon uhrauksia sun perheeltä, että sä voit lähteä niin pitkäksi aikaa pois. Haaveena tietenkin viedään joskus lapsi sen nimikko tunturille. Kokonaisuudessaan niin kyllä ystävyyssuhteet syvenee tommosissa reissuissa. Et siellä kuitenkin ollaan niin jotenkin alasti fyysisessä ja henkisessä merkityksessä. Et ne ystävät näkee sut niinku kaikista heikoimmillaan. Niin kyllä se niinku väkisinkin muokkaa sitä, että sit niitä juttuja käydään siellä yhdessä läpi ja jutellaan myös niistä vaikeista hetkistä ja mennään aika syvällekin tasolle välillä, mutta sit kun päästään sinne jonnekin tunturin huipulle ja nautiskellaan niistä maisemista, niin sit samaan aikaan niin niistäkin jutellaan ja iloita. Ainakin ne ystävät, kenen kanssa mä oon siellä ollut, niin niihin luottamus on vaan kasvanut ja niin kun, jotenkin vaan se, että niin kun tietää, että melkein missä vaan tilanteessa voi niin kun niiden varaan laskea. Et jos ei itsellä riitä, olisi niin kuin normi arkea, joku kokemus siellä tai sitten siellä vaelluksella, niin kyllä se niin kuin on rakentanut luottamusta ja jopa sellaista ehkä niin kuin enemmän niin kuin veljellistä suhdetta, eikä vaan niin kuin kaverillista. Että kyllä se niin kuin ajan viettäminen kavereiden kanssa luonnossa niin on todellakin syventänyt sitä ystävyyttä. Se ei ole pelkästään aina sitä hauskaa ja kivaa, vaan se todellinen ystävyys kantaa myös ne vaikeimmat hetket. Ja kyllä siellä reissuilla ollaan useamman kerran kitisty toisille ja vähän suututtukin, mutta sitten ne
Yleensä ainakin tähän asti ollaan riidat sovittu ja sitten mennään eteenpäin. Et siellä pystyy jakamaan ihan kaiken ja ei tarvii häpeillä niin kuin itse yhtään mitään, vaan oot siellä just sellainen kuin oot ja ystävät hyväksyy sut sellaisena ja sä hyväksyt myös ne ystävät ihan samalla lailla sellaisena kuin ne on. Sitten kaikki ne hyvät hetket ja huonot hetket niin käydään yhdessä läpi ja sitten niitä muistellaan ja niille naureskellaan sitten jälkikäteen. Että vaikka siellä on vihasena huudettu melkein täysin menemään, niin sitten jälkikäteen sille naureskellaan. Mä oon oppinut ystävyydestä ainakin sen, että se kantaa. Et kun on vaikeita siellä poluilla, niin se niin kuin jeesaa tosi paljon. Et tuetaan toinen toisiamme ja oikeasti tsempataan. Ja vaikka se naama välillä olisi vähän mutrulla, niin kyllä sieltä aina sit se virne päivän päätteeksi löytyy. Ja me ollaan pystytty jakamaan tosi henkilökohtaisiakin asioita siellä poluilla. Siellä ei kukaan muu kuule. Luonto on aika armelias kuuntelija silleen, että se ottaa huolet ja murheet vastaan ja sinne ne sitten jää. Et sen on oppinut kyllä, että ne frendit on tärkeintä ja arvokkainta mitä elämässä on niin kuin perheen lisäksi ja terveyden lisäksi, mutta niin kuin, se on vaan tosi asia ja mä oon tosi onnellinen ja kiitollinen, että ootte kaikki mun elämässä. Hei, kiitos. No, ei mitään. En löytänyt näiltä eteläisen Suomen vaelluksiltani tuntureita tai hurjia vesiputouksia. En ajautunut ankaran lumimyrskyn armoille tai ollut viikkoa kohtaamatta ketään. Jopa puhelimessanikin oli kenttää lähes koko ajan. Sen sijaan löysin hiljaisuutta, tylsyyttä, läsnäoloa. Löysin auringonlaskun maalaamia taivaanrantoja, saukon mahaliivun jälkiä sekä sateen ropinaa telttajongasta vasten. Kaikista tärkeimpänä luonnosta löysin aikaa yhdessä ystävien kanssa. Löysin jotain muuta arvokasta.